Tässä tulee hyvisten vinkit hyvinvointiin. Hello, hello, hello. Nyt on viikko 9 ja se on paljon muutakin kuin viikko 9. Se on nimittäin hyvinvointiviikko. Ja mulla on tänään täällä kaverina sohvalla istumassa kaikki Raahen hyvikset. Ja me kerrotaan teille nyt meidän mielestä parhaimmat vinkit, miten sä voit hoitaa sun omaa hyvinvointia tällä viikolla. Aion herkutella, mutta aion syödä myös hedelmiä 600–700 grammaa joka päivä. Lukeminen kannattaa aina. Ja mä oon nyt, oottakaas, mille sivulle mä oon päässyt? Tuolla? Noniin. En oo tuolla. Mä oon päässyt sivulle 67. Moi! Mä aion järjestää pihapelit mun kavereitten kanssa. Ja semmoset hyvät pihapelit aikaan saa, siis siihen riittää siis 6–7 kaveria, niin saa oikein mahtavat pelit aikaiseksi. Mä nukuin viime yönä ihan liian vähän, mä nukuin vaan 6–7 tuntia. Ensi yönä aion kyllä nukkua paljon enemmän, jotta mä oon aamulla paljon virkumpi. Ruutuaika minimiin, siis selailen puhelinta vaan 6–7 välillä illalla. Ja vesi on aina terveellinen vaihtoehto. Mulla on tänään näitä mennyt varmaan semmonen 6–7 lasillista. Myös päiväsaikaan kannattaa rentoutua. Semmonen mukava, rauhallinen hetki, vaikka 6–7 minuuttia, niin se jo auttaa tosi paljon. Mä aion soitella tänään mun ukuleleja. Maailmassa monta, ainakin 6 tai 7 ihmeellistä asiaa. Ehdottomasti tanssia. Viikkoseekaa. Hei, ja tällä viikolla on UMK:n, eli Uuden musiikin kilpailun finaali, ja siellä on semmonen 6 tai 7 finalistia. Kannustetaan paras voittoon. Hei, hyvikset, pitäisikö nähdä tänään yhdessä illalla? Sekin on tosi mukavaa. Joo, mutta mihin aikaa? No, tietysti 5, koska meillä on 4 ruoka, niin nähdään sitten heti sen jälkeen. Joo! Joo! Yes. Pienetkin teot vahvistavat omaa hyvinvointia. Kun teet asioita, joista nautit, silloin hyvinvointisi paranee. Kerrotaan siis hyvisten vinkit. Terveellinen ruoka, tarpeeksi unta, muista myös ulkoilla, ole kavereiden kanssa, nauti harrastuksista, muista myös rentoutua, sauno ja käy avannossa, lue kirjoja, nauti musiikista soittaen, laulaen, kuunnellen tai tanssien. Oikein mukavaa hyvinvointiviikkoa kaikille. Toivoo hyvikset!